Ja tämä video käsittelee Tarton rauhaa Suomen ja Neuvosto-Venäjän välillä vuonna 1920. Ja tämä nyt on viimeinen video sitten tähän sarjaan, jossa käsitellään Suomea ja Venäjän vallan aikaa. Tämä vähän paisui sitä alkuperäisestä, kun tuli kaiken maailman Konstantinia ja Mihailia tähän otettua mukaan ja Lvovia tai Alekseita, mutta semmoista se joskus on. No, tässä kuvassa näkyy vasemmalla Suomen vaakunan vuodelta 1919. Sitten keskellä on Suomen rajat Tarton rauhan jälkeen. Neuvostoliitto nyt on nimetty Neuvostoliitoksi, vaikka Neuvosto-Venäjähän se tuossa vaiheessa vielä oli, mutta kuitenkin. Ja sitten oikealla on Neuvostoliiton vaakuna. Suomen vaakuna on otettu Wikipediasta. Artikkelista Suomen vaakuna, suomenkielinen artikkeli. Sitten olen itse piirtänyt tuon kartan, mietin just, että minkähän kartan pohjalta, mutta joka tapauksessa. Ja alimpana on sitten Neuvostoliiton vaakuna, ja se on tämmöistä Wikipedia-artikkelista, englanninkielisestä artikkelista, kun State Emblem, Emblem of the Soviet Union. Ja kaikki nämä on ollut vapaasti minun käytettävissä. Taustaan sitten sen verran tähän rauhansopimukseen, että siis Suomihan itsenäistyi Venäjästä vuoden 1917 lopussa tai vuoden 18 alussa, riippuen siitä, että katsotaanko se itsenäisyysjulistus 6.12. vai Leninin hyväksyntä 31.12. vai bolshevikkien keskuskomitean hyväksyntä 4.1. vai sitten nämä ulkovaltojen hyväksynnät 4.1. alkaen. Niin itsenäistymispäiviksi, mutta joka tapauksessa. No, heti tammikuun loppupuolella alkaa sitten Suomessa sisällissota. Siinä Saksa tuki valkoisia ja Neuvosto-Venäjä punaisia. Leninhan oli jo heti kohta sen Suomen itsenäistymisen hyväksymisen jälkeen lähettänyt tänne useampiakin aselasta ja kymmeniä tuhansia kiväärejä, niille ammuksia, konekivääreitä. Ja antanut sitten ohjeistuksen Suomessa oleville venäläissotilaille, että ne voi niin kuin ryhtyä tukemaan näitä Suomen punaisia, mutta sen sijaan ne venäläiset sotilaat ei siihen kyllä hirveän innokkaasti ryhtynyt. Valkoiset katsokin, että Suomi on sodassa Venäjää vastaan. Silloin sisällissodan aikaan vastaavasti taas niin kuin Neuvosto-Venäjä ei katsonut, että näin on. Eikä valkoiset kenraalit myöskään niin kuin lähtökohtaisesti olleet omasta mielestä sodassa Suomea vastaan, vaikka valkoiset kenraalit Venäjällä ei kyllä tätä Suomen itsenäistymistä kannattanutkaan. No, suomalaiset voitti sisällissodan silloin keväällä 1918, eli se vallankumous ei toteutunut täällä Suomessa. Lenin ei saanut sitä punaista Suomea, mitä hän niin kovasti toivoi, ja jonka hän sitten toivoi liittyvän Suomeen niin kuin omaehtoisesti. Samaan aikaan Venäjällä oli alkanut sisällissota, pääosapuolina oli punaiset ja valkoiset, se oli kytenyt jo sillä taustalla pitempään ja on vähän tulkintakysymys, että milloin sen kattoo alkaneen, mutta kuitenkin se oli silloin 1920 niin kuin ehdottomasti jo käynnissä, oli taisteltu jo useampi vuosi. No, silloin sisällissodan aikaa osa Suomen valkoisista halusi käyttää sitä tilaisuutta hyväkseen ja liittää Suomen sukuiseksi katotun Itä-Karjalan Suomeen. Ja Suomesta lähti sitten tämmöisiä vapaaehtoisia sotilasosastoja valtaan niitä alueita. Niitä meni Petsamoon ja niitä meni tuosta Sallan ja Kuusamon korkeudelta kohti Kantalahteen. Ja sitten kaikkein tärkeimmät meni tuonne Aunukseen eteläisemmässä Karjalassa sieltä Suojärven ja Salmin kautta ja menipä Kainuustakin Suomussalmi, Kuhmo ja osittain Kuusamo sinne Uhtua ja muiden alueiden suuntaan. Mutta nämä ei ollut siis virallisen Suomen lähettämiä virallisia sotilasosastoja, vaan enemmän tämmöistä yksityisyrittelijäisyyttä, jolla kuitenkin oli aika laaja niin kuin poliitikkojen ja valtioelinten tuki takanaan. Ja jos ne olisi menestynyt tosissaan, niin sitten varmaan virallinen Suomi olisi niin kuin ilomielin liittänyt nämä alueet itseensä, mutta näin ei tapahtunut. Ja niin kuin tärkeänä syynä tähän oli ensinnäkin se,
tosiaan se Venäjän sisällissota oli sekoittanut sen pakaan, sillä Venäjällä oli asiat sekaisin, niin katsottiin, että nyt on tilaisuus iskeä, kun Venäjä on heikko. Plus sitten, kun se Valkoinen armeija oli mobilisoitu sitä sisällissotaa varten, niin ajateltiin, että no nyt sitä voidaan käyttää tähänkin. Tosin se ei kyllä välttämättä hirveän laajaa kannatusta näiden valkoisten rivisotilaiden keskuudessa saanut tämä ajatus. No sitten myöhemmin vuonna 1918 suunniteltiin myöskin hyökkäystä Pietariin 18 ja 19. Tavoitteena oli, tai suunnitelma oli semmoinen, että valkoiset venäläiset olisi niinku hyökännyt Pietariin sieltä etelän suunnasta, Virosta, Inkerinmaalta. Ja sitten suomalaiset olisi tullut täältä lännestä Karjalan kannaksen kautta. Ja näin olisi kukistettu sitten ne punaiset, jotka piti valtaa siellä Pietarissa, ja se vallankumous olisi loppunut siihen. Mannerheim oli hyvin vahvasti tällä linjalla, ja onpa tämmöinen tutkija kuin Martti Turtola jopa tulkinnut, että se tärkein syy, minkä takia Mannerheim tuli Suomeen, niin oli just se, että se saa täältä mobilisoitua armeija, jonka avulla sitten pelastaa sen Venäjän sieltä bolshevikkien vallalta. No joka tapauksessa. Tämä ei sitten toteutunut ennen kaikkea sen takia, että vaikka englantilaiset niin kuin periaatteessa kannattikin tätä, niin sitten kuitenkaan ei luvannut mitään varmaa apua. Plus sitten se, että ne valkoiset venäläiset kenraalit ilmoitti, että no sitä Suomen itsenäistymistä ei kyllä hyväksytä, että parasta mitä Suomi voi toivoa on se, että se autonomia jatkuu, mutta itsenäistä Suomea ei tule olemaan. Ja silloin se kannatus täällä Suomessakin niin kuin katosi. Tosin Mannerheim kyllä yritti viimeiseen asti sitä niin kuin markkinoida sitä retkeä, mutta suomalaisia ei hirveästi innostanut enää menettää sitä itsenäisyyttä. No sitten vastaavasti taas niin kuin Sallan korkeudella suomalaiset punaiset oli yrittäneet hyökätä Venäjältä Suomeen. Se ei ollut hirveän suuri se osasto, mutta kuitenkin siellä oli ollut käyty niin kuin taisteluita. Plus sitten englantilaiset perusti näistä Sallan tai Kantalahden suunnan punaisista ja suomalaisista työmiehistä niin sanotun Murmanin legioonan, joka sitten myöskin jonkun verran kahinoi niiden Lapin valkoisten kanssa ja näiden heimosotureiden kanssa. Ja tällä tavalla tämä Suomen itäraja oli niin kuin äärimmäisen levoton ja semmoinen jatkuva konfliktiuhka leiju siellä itärajalla. Et sitten tilannetta ei parantanut yhtään se, että kun punaisten niin kuin johtohenkilöt suurimmaksi osaksi pakeni Suomesta silloin sisällissodan aikaan ja perustivat sitten Neuvosto-Venäjällä Suomen kommunistisen puolueen, niin sen yhtenä avoimena tavoitteena oli uusi vallankumous Suomessa, että tehdään uusi kapina ja tällä kertaa onnistutaan. Niin sanotaanko näin, että näiden kahden valtion välit ei ollut mitkään hirveän hyvät. No minkälainen sopimus sitten loppujen lopuksi se Tarton rauhansopimus oli, niin se, että no molemmat valtiot tunnusti toistensa olemassaoloa. Se raja määriteltiin kulkea pääosin Suomen ruhtinaskunnan rajaa. Suomi sai lisäalueena tämmöisen Petsamon, jonka Aleksanteri II oli luvannut jo vuonna 1864, mutta ei ollut sitten saanut aikaiseksi sitä luovuttaa. Ja nämä hänen seuraajansa, kun ne oli tämmöisiä hyvin vanhoillisia ja hyvin niin kuin venäläismyönteisiä, venäjämyönteisiä, niin ne ei sitten antanut niitä Venäjä-alueita. Niin Leni sitten luovutti sen, tai Neuvostoliitto luovutti sen ja oli niin kuin ilmoitti, että mepä korjataan tämä epäkohta. Suomi palautti vastineeksi sitten tämmöiset Repola- ja Porajärven pitäjät, ne on siinä Kuhmon, Lieksan korkeudella, eli Kainuun ja Pohjois-Karjalan korkeudella siellä nykyisen Venäjän puolella. Nämä kaksi pitäjää oli kansanäänestyksessä ilmoittanut, että ne haluaa liittyä Suomeen, ja periaatteessa ne oli jo liitettykin, siellä oli suomalaista hallintoa, mutta Suomi sitten palautti ne. Ja lisäksi Suomi sitten lupasi olla rakentamatta linnoituslaitteita kannakselle Pietarin läheisyyteen, ja siellä oli sellainen kilometriraja, jonka sisällä luvattiin, että näitä sotilaslaitteita ei ole. Ja samaten Suomenlahden saaret neutralisoitiin, eli ne kans oli niin kuin tämmöiset sotilalliset toiminnasta vapaat alueet, Seiskari, Lavansaari ja näin edelleen. Sovittiin, että pääasiassa Venäjän valtio-omaisuus Suomessa siirtyy Suomen valtiolle ja sitten Suomen osuus Venäjän valtionvelasta, sotavelasta kuitattiin sitten tässä sopimuksessa. Katsottiin, että ne ei sido niin kuin Suomeen.
Ja sotavankien ja muiden vankien vaihdosta sovittiin myöskin tässä yhteydessä, että niitä oli, molemmat puolet oli ottanut jonkun verran toistensa kansalaisia kiinni ja nyt ne sitten luovutettiin vastapuolelle. Mutta tärkeintä oli tosiaan se, että kumpikin valtio tunnustaa sen, että ne on olemassa, eli Venäjä tunnustaa, että Suomi on itsenäinen valtio ja saa päättää itse omista asioista, ja vastineeksi sitten suomalaiset tunnustaa sen, että se punaiset hallitsee Venäjää, eli että se on muuttunut Neuvosto-Venäjäksi ja sen kanssa pitää nyt oppia olemaan. Samaan aikaan Neuvosto-Venäjä teki muitakin rauhansopimuksia Tartossa, siinä Baltian maiden kanssa tehtiin samansuuntaiset, samansisältöiset sopimukset ja tällä tavalla sitten siitä saatiin se länsiraja rauhoitettua. Ylemmässä kuvassa on Suomen valtuuskunta Tartossa kuvattuna 14.10.1920. Siinä nyt on eturivissä keskimmäisenä, eli kummasta tahansa suunnasta lukien neljäntenä on J.K. Paasikivi, joka oli pääneuvottelija ja sitten myöhempi Suomen presidentti. Ja tämä on hänen ensimmäinen neuvottelunsa Neuvosto-Venäjän kanssa, että myöhemmin hän sitten neuvotteli alueen luovutuksista ennen talvisotaa ja muutenkin neuvotteli Neuvostoliiton kanssa. Finna.fi:stä Museoviraston historian kuvakokoelmasta löytyy tuo kuva ja diarinumero löytyy siitä. Tässä on lueteltu kaikki nämä jäsenet, mutta sitten alempi kuva, joka taas on nimetty Tarton rauhanneuvottelujen venäläisvaltuuskunta virkailijoineen lokakuussa 1920, eli uskaltaisi epäillä, että lienee vaikkapa niin kuin samana päivänä kuvattu. Aika samannäköinen on tuo miljö. Tässä ei ole nimeltä mainittu taustatiedoissa muuta kuin tämä valtuuskunnan puheenjohtaja Jan Bersin, joka on toisessa rivissä neljäntenä vasemmalta. Ja myöskin näissä taustatiedoissa sanotaan, että venäläisvaltuuskunta, vaikka nykypäivänä ehkä sanottaisiin, että neuvostoliittolainen tai Neuvosto-Venäjän valtuuskunta, joka tapauksessa. Myöskin Finna.fi:stä Museoviraston historian kuvakokoelmista, eli virheet menkööt heidän piikkinsä. Tuossa on vielä inventaarinumero. No, seuraus tästä rauhansopimuksesta oli, että Suomi erkani lopullisesti sitä Venäjän vallasta. Että tosiaan nyt niin kuin Venäjä tunnusti Suomen itsenäisyyden lopullisesti. Se tilanne Suomen itärajalla saatiin pääosin normalisoitua. Nyt enää niin kuin valtiollisella tasolla ei tapahtunut niin kuin tämmöisiä isompia hyökkäyksiä suuntaan aika toiseen. Neuvostoliitto jossain määrin myöskin hillitsi sitä kaikkein näkyvintä SKP:n toimintaa. Se ei suinkaan loppunut, paremminkin se siirtyi niin kuin maan alle, että se niin kuin painui vähän piiloon, mutta että se niin kuin ihan kaikkein avoimin tämmöinen vallankumouksen julistaminen, että täältä sitä kohta tullaan Neuvostoliiton tuella, niin tämä niin kuin loppui. Suomessa kansallismieliset puhuu tämmöistä Tarto-häpeärauhasta, sillä ne oli tosissaan olettanut ja ajatellut, että Suomi saa Itä-Karjalan liitettyä Suomeen. Et myöhempi ulkoministeri, vai oliko se peräti silloinenkin ulkoministeri Holsti esimerkiksi, ohjeisti Paasikiveä, että se raja menisi niin kuin Laatokasta Ääniseen ja sitten Äänisjärvestä tuonne Vienanmereen, eli koko Kuolanniemimaa ja tuo itäinen Karjala, mitä nämä viralliset nimet nyt onkaan, niin se selitettäisiin Suomeen. Eli tämä jo Kustaa toisen Adolfin aikana niin kuin suunniteltu tämmöinen niin sanottu kolmen kannaksen raja. Eli Karjalan kannas ja Syväri ja sitten tuo viimeinen. Ja että nyt ainakin se Repola ja Porajärvi liitettäisiin Suomeen, koska ne nyt on itse halunnut liittyä Suomeen. Ja kun tämä ei toteutunut, niin sitten puhuttiin häpeän rauhasta ja nämä oikeistoradikaalit sitten protestoi hyvin voimakkaasti ja esimerkiksi täällä Repolassa Porajärvellä ollut nimismies Bobby Siveen sitten ampui itsensä, kun kuuli sen rauhanteon ehdot ja luoti, jonka hän ampui sydämeensä, niin sitten kiinnitettiin myöhemmin AKS:n eli Akateemisen Karjala-seuran lippuun. Suomi sai tämmöisen Jäämeren sataman, joka oli ympärivuotisesti auki, ja myöhemmin sieltä löydettiin sitten nikkeliä, ja tällä nyt oli omat vaikutuksensa suurvaltapolitiikkaan sitten myöhemmin.
Virallinen Suomi ei tukenut Karjalan kansannousua vuonna 1922, jolloin nähtiin niin kuin viimeiset heimosodat tässä Suomen itärajalla. Suomesta lähti jonkun verran vapaaehtoisia porukoita, mutta se oli huomattavasti pienempää ja laimeempaa. Ja tosiaan sillä virallinen Suomi pyrkii jopa niin kuin estämään sitä toimintaa päinvastoin kuin silloin aikaisempien vaikka Aunuksen retken aikaan. Jotkut, esimerkiksi Paasikivi, on pitänyt Tarton rauhaa liiankin edullisena Suomelle ja nähneet sen osittain sitten talvisodan taustalla. Että esimerkiksi Paasikivi oli sitä mieltä, että niin kuin Kannaksella olisi pitänyt luovuttaa enemmän aluetta, että se Pietari olisi niin kuin ollut paremmin turvattu, mutta missä määrin tämä on sitten nyt jälkiviisautta, niin jokainen voi tulkita se itse. Vaikka Paasikivi oli tietysti osallisena siellä ja mukana ja oli viisas mies, niin kyllähän sen jälkiviisaudenkin osasi aika hyvin. Mutta tässäpä lähteet. Wikipedia-artikkeleilla mentiin. Tämmöinen pintapuolinen raapasuhan tämä on, mutta hyvä aina välillä vähän verestää muistoja. Ja tähänpä päättyy tämä videosarja näistä Suomesta Venäjän vallan alla. Kiitoksia.